helpottaa. Mä kuvaan videota, 42 sekkaa mennyt. Mihin mun nyt pitää mennä? Y-tuun. Eikö siis Y-teehen? Mä pistetään hyvällä nimellä. Mistä se sitten Vovin pelaamista osa 1? Hakusanaksi. Sitä ei välttämättä löydy, jos joku muu on tehnyt semmoisen videon nimen. Sitten siinä lukee tämä tekijä. Mine hullu. Mitä tässä pitää tehdä? Arikanen torrento. Tuolla on kysymysmerkkejä. Kysymysmerkkejä. Mä sain uuden viitan. Näkisipä mun ukkeli. Hihihihi. Miku, käy kattoo tänään se ladataan YouTubeen. Minä lattaan sen. Pistä vaan World of Warcraftin, tai itse asiassa Vovin pelaamista osa 1. MIN 3 Etä hullu. On. Tämä. Mikä se on? Vaikka mä muistaisin mikä se on. Tarmon tarina. Käy kattoo YouTubessa se mun video. Käy kattoo se mun video sitten YouTubessa. Se pitäisi latautua kohta sinne, mä lataan sen sinne. Pistä vaan Vovin pelaamista osa 1. Vielä jälkiukkelia, mutta mä sanoisin, että mä oon ladannut sen YouTubeen. Vovin pelaamista osa 1. Di. Tässä on mun Blood Elf ukkeli. Jee. Kyllä mä saan sitä paremmallekin kuvalaulle, mutta ei jaksa laittaa. Mikä?
En mä tiedä. Tää on sitten aika huono kuvalaatu, että älä valita. Vovin pelaamista osa 1. Ai minkä mä oon tehnyt. Tarmon tarina. Mä pistin sen YouTubeen hakusanaksi, mutta mä en tiedä miksei sitä löytynyt. Niin, just nimmassa filmassa mä olin kopioinut sen sieltä. Ai mitä? Minä hullu edelleenkin. 3 eetä. En. No mä oonkin tehnyt yhden videon ja sekin on jostain syystä poistunut, en tajua miksi. Mutta kohta pitäisi olla uusi Vovi-video. Siinä on sitten vähän aikaa kun se tulee YouTube. Au ai. Ota mitä? Mihin mä oon menossa oikein? Mä oon menossa tuonne päin. Väärä suuntaan. Mihin mä oikein menossa? Pakko tehdä tämä tehtävä. Jos mä en saa tehtyä tätä tehtävää, niin mä hermostun. Hetkonen. Katsotaanpa. Mitä tarkoittaa unleas head? Mä en tajua tätä tehtävää nimittäin. Tästä näin suoraan. Nyt mä en kyllä ymmärrä tätä tehtävää. Onko se täällä talossa jossain sisällä? Eli se on ulkopihalla. Käyn katsomassa täältä. Tässä pöydällä ei ollut mitään. Mä oon kattonut sen aikaa sitten. Elikkäs voisi poistaa tämän tehtävän. Mä en jaksa tehdä. Mä poistan tän, ei kiinnosta. Paitsi tätä on pakko tehdä. Hetkonen. Arkane torrent. Usejur. Mä teen sitä koko ajan. Usejur. Onko nää manavyrmejä? On. Olipa vaikea tehtävä, tosi. Mukkeli nimi on sitten lemppari. Mun Blood Elfin. Mietitaanpa tuotosta. Kyllä se ei oo enää uusia tehtäviä. Running singles.
Näkeesipä mun ukkeli, mitä se näyttää. Vähän taas siisti. Pitäis lopettaa röökin polttaminen. En poltakaan. Tältä erää Vovin pelaaminen voisi lopettaa. Huomenna tulee uusi video. Oho, ups. Ota, meni vähän kamera väärin. Okei, nytten. Otetaan 10 sekkaa aikaa, niin tulee until logout, eikö siis mitä? Ota, tulee logout. Tuossa pitäisi lukea logout, näettekö te? Tau! Näinkö? Siinä näkyy logout. Tässä on mun ukkelit. Blood Elf. Panda. Tauren. Panda. Okei, kiitoksia. Heippa.